Musta. Itse on niin valkoinen, niin musta on parempi. Poppi. Nyt en tiedä. Laukaus. Täpi, jos en tiedä mitä tehdä. Mistä puhutaan? Vaalea, hiukset vaalea. Aan. Aurinko nousi. Huomenna. Huomenna aina parempi päivä. Teksturi. Nopeampi ja helpompi. Porukassa. Enemmän juttuja. Kotitie turvallisempi. Stanley Cup on ollut enemmän niin esillä ehkä. Nyt on ensimmäinen kerta vasta kuin World Cup on.